Mulla on sulle 3 pointtia, miksi sulla kannattaa olla matkavakuutus, kun sä matkustat täällä Espanjassa, vaikka sulla olisikin tää EU-sairaanhoitokortti. Ensimmäinen pointti. Mikäli sä sairastut tai sulle sattuu tapaturma täällä Espanjassa, sä pystyt matkavakuutuksen turvin hakeutumaan yksityiseen lääkärikeskukseen tai sairaalaan hoitoon. Sulla voi olla myös tää EU-sairaanhoitokortti, mutta tällä sä pystyt hakeutumaan hoitoon ainoastaan julkiseen terveydenhuoltoon. On hyvä huomioida, että täällä julkisessa terveydenhuollossa puhutaan lähtökohtaisesti ainoastaan espanjaa. Eli asioiminen julkisessa terveydenhuollossa voi olla englanniksi haasteellista ja suomen kielestä puhumattakaan. Eli matkavakuutus antaa sulle valinnan varaa ja sä pystyt valitsemaan, mihin sä hakeudut hoitoon. Toinen pointti. Mikäli sulle sattuu jotain oikeasti vakavaa täällä Espanjassa, mitä me ei todellakaan kyllä haluta, ja sä satut tarvitsemaan ambulanssilentokuljetuksen Suomeen, niin matkavakuutus korvaa tämän. Tämä EU-sairaanhoitokortti ei korvaa sitä. Kolmas pointti. Mikäli sun matka jostain syystä peruuntuu, keskeytyy tai kotipaluu viivästyy lääketieteellisistä syistä, niin matkavakuutus korvaa tästä syntyviä lisäkustannuksia. Lue lisätietoja meidän nettisivuilta matkavakuutuksen ehdoista ja kuinka voit hakea korvausta matkavakuutuksesta.